Sen takana on tuhansia tutkimustunteja. Alansa huippuasiantuntijoita. Se on yhdistelmä huomispäivän teknologiaa. Ennaltaehkäisevää turvallisuutta. Nopeutta. Se suunniteltiin sinua ja perhettäsi varten. Sinua ja perhettäsi varten. Lääkärikeskus Minerva. Rauman Lukko jatkoi keskiviikkona hyviä otteita naisten superpesiksessä kukistamalla kotonan Mansen Räpsän jakson 2-0. Voitto oli Lukon kolmas täyden 3 pisteen voitto. Vaikka ottelu alkoi raumalaisten osalta hieman yskähdellen, vierailijoiden hyvän startin johdosta onnistuvat sinipaitaset kuitenkin kääntämään avausjakson niminsä juoksuun 3-0. Näistä Mirka Rintamäki toi ensimmäisen ja Iida Ranne 2 jälkimmäistä. Toinen jakso olikin Lukon suvereenia juhlaa. Julia Kuusio toi ensimmäisellä vuorolla juoksun ja toisen vuoroparin Lukko takoi tulostaululle peräti 6 juoksua. Jakso päättyi lopulta Lukon 8-2 voittoon. Julia Kuusio toi vielä toisen juoksun ja muista juoksusta vastaavat Hanna Väisänen ja Mia Karppanen sekä Mirka Rintamäki ja Iida Möttönen kumpainenkin kahdesti. Lyöjäosastolta koko ottelussa kunnostautuvat 4 kotiutuslyöntiä sivaltanut ottelun ykköspalkittu Sini Strander, kahdesti joukkuekaverissa kotiuttaneet Tiina Andreassen, Anni Harjunen ja Julia Kuusio sekä yhden kotiutuksen kirjannut Hanna Väisänen. Lukko on voittanut nyt 8 pelaamasta ottelustaan 5 ja kerännyt 15 runkosarjapistettä. Nämä oikeuttavat sarjan 3. sijan samoissa pisteissä takana tulevat Porin kanssa. Seuraavan kerran Lukko on tositoimissa jo kuluvan viikon perjantaina 13.6. Lappeenrannassa. Kotona Lukko jatkaa härkäviikkoaan jo heti sunnuntaina 15.6. kun Top Team Areenan vieraksi saapuu Roihu. Iida Möttönen ja etulukija. Möttö. Pesiksen ohella ruokailu ja sitten kaikenlainen urheilu. Joukkueen laji ja sitten se vaatii sitä peliälyä. Äiti ja isä. Ei ole ketään parasta, mutta kaikki on omalla tavallaan hyviä. Mikähän se olisi? Se on Skrilleksiä tai Volbeatia, ihan sama mitä. Aamuhöntsä, ruokailu ja hyvä musiikki. Ensimmäinen vuosi superpesiksessä. Ei muuta kuin sankoin joukoin paikalle. Rauman kohdeturva, Jari Hevonkoski, terve. Olisiko aika kohdistaa huomiosi turva-alan asioihin? Me koulutamme vuosittain eri alojen ammattilaisia niin tuli- kuin turvallisuutta vaativiin työtehtäviin. Meiltä saat tiukan tietopaketin aina pykäläviirakosta keskeisiin vaaratekijöihin ja niiden torjuntaan. Meillä myös turvalaitteiden myynti, asennus, riski- ja turvallisuuskartoitukset. Korin, yrityksen ja vapaa-ajan turvallisuus, kamera, kulun, rikos- ja hälytysjärjestelmät, tulityövartioinnit. Otahan yhteyttä. Anteeksi, mä kävisin tuolla. Kauan. Ihan pikku hetki. Nyt tarvitsis vähän apua. Kokeilis nyt. Morjes.
Joo, no Raumahan tätä peliä hallittiin ihan koko ajan, että ei oikein saatu tilanteita tuossa mailan varressa aikaa. Oliko meillä nyt 6-3 koko pelissä, että se kertoo jo siitä. Rauma löi hyvin, varsinkin tuossa lopussa. Ja toiset sisään noin. Sama teille. Ottelun lähtökohdat oli aika tasaiset ainakin sarjataulukon mukaan, mutta pelikentällä se ei ollut ihan niin tasaisen näköistä, mistä johtuu. Niin, sen kun tietäis mistä johtuu. Tänään meillä ei vaan nyt jostain syystä peli kulkenut. Sisäpeli ei pyörinyt ollenkaan. Ja siinä se suuri syy varmaankin tänään. Siitä pitää parantaa. Sitten kotijoukkue ykkösenä palkittu Sini Strander. Lyönti osui taas teillä aika hyvin keppiin tänään ja ulkopeli pitää. Joo, ensinnäkin tärkeät 3 pistettä taas nyt putkeen ja ulkopeli oli tosi hyvä, niin kuin Henna tuossa sanoi, että 3 tilanteet jäi vähin heille ja oli koko peliajan sellaista ihan hyvää, niin kuin tässä nyt on peleissä ollut. Että sitten on hyvä, kun saadaan pinnoja lyötyä niin, ja räpylä kestää, niin kiva pelata. Mistä on toi kumuravireen löytynyt nyt? Viime pelit kyllä napsunut aika nätisti. No välillä osuu ja välillä ei niin osu. Nyt tänään sattui sitten osumaan kohdalleen. Ja lehdistöltä sitten. Miksi te vastaan ollut niin vaikea tekniikiloksuja? No se on just ollut. Meillä on ollut hyvä ulkopeli. Et he sai vähän noita 3 tilanteita, niin vaihtotilanteessakin niin oltiin tosi hyviä. Emppu voltti siinä edes muutaman tosi hyvä, tärkeä palo. Mistä se löytyy? Se vire vai? Kai se on sitten niitä toisten kanssa, kun on reenattu. Luotetaan vaan siihen itseen ja kavereihin siinä ympärillä. Niin. Mikä se potivoiton merkitys on ollut? No kyllä se oli tärkeä voitto siinä, missä nämä muutkin 3 pisteen voitot. Että onhan ne aina niistä saa sellaista itseluottamusta sit koko joukkue niistä. Et. Pistään sitten etukäin tällä pelaajasta ja olen eri kenkä. Näköjään meidän joukkueessa näin. Näin tehnyt. Mä kuulin, että sä et ihan tiennyt, että sä olet tuollainen pikkari tulos. No joo, tilasin tosiaan postista ja siellä ei näkynyt, kun tää on sininen kenkä. Ja sitten kun avasin laatikon, niin olikin yllätys, värikäs yllätys siellä laatikossa. Et näin. No, kiitoksia. Kiitos. Pääsitte loppuverkalla tästä pelijuttajien kanssa lopulta. Eli vieraiden pelijohtaja Juha Antikainen, sä varmaan pystytkö vielä analysoimaan, että mitäs tänään tapahtui? Lukko oli parempi. Vähän niin kuin siis pelin kaikilla osa-alueilla. Että eka jaksolla oltiin jollain tavalla pelissä mukana ja siinä oltiin vähän suunniteltu sellaista, että käännetään kuvio ja Pete laittaa sinne suoraan syötystä merkin päälle ja pallo tulee pussiin. Mutta näinhän se tapahtui ja siitä tuli juoksu. Periaatteessa jos tietää, että mitä tapahtuu, niin se vähän harmittaa. Sitten siitä ekalla jaksolla niin 2 kertaa oli 3. lyönnin kupperi välissä, eli koppikupperi. Ne on mahtavia lyöntejä. Ville ei voi mitään. Se on taito lyödä niitäkin ja niitä tuli ne tärkeät pinnat. Tokalla jaksolla ei, siis aivan loistavaa, paras lyöntijoukko, mikä on ollut tällä kaudella vastassa. Siinä ei niin kuin sitä sanaa, että pallo tippui väliin ja sitten kun sai hurmuksen päälle, niin pallohan oli välissä vähän useammallakin pelaajalla. Ja meidän tytöltä loppui liike ja koppareilta loppui uskallus ja siellä näkyy, että pientä kommunikaatiokatkostakin oli, että oltiin vähän ristiin juoksemassa palloissa. Mutta emme sitä ulkopelistä nyt niin huolissaan. Meillä on ollut loistava ulkopeli ja tuossa 3 peliä ja tämä oli niin katastrofipeli meiltä siinä nähden, mutta se tuli sen takia, että kaveri löi hyvin kupperia väliin. Ja meidän sisäpelissä niin kyllä sen näkee tuossa
tilastoista tuon meidän ongelman, että edelleen painittaa tuossa ykköstilanteen kanssa ja niin kuin Sini sanoi tuossa noin Empu poltti kaksi sellaista tärkeää paloa, mitkä selvästi söi meillä sen itseluottamusta siitä sisäpelistä ja tytöllä rupesi vähän niin kuin silmät pyörimään sen jälkeen, niin ne oli sellaiset vähän niin kuin pelintappajasuoritukset siihen ja ei päästy sitten pelin päälle, että tänään oltiin reilusti huonompi kaverin hyvyyden takia. Okei, niin sitten kotijoukkue peliä tämä Petri Kaijasukka. No kyllä täytyy ottaa omaa joukkuetta niin kehua tuosta niin valmistautumisesta ennen kaikkea. Me oltiin niin kuin henkisesti valmistauduttu tähän hyvin ja tällä hetkellä se jänne kestää tuossa valmistautumisessa aika hyvin. Et siitä on nyt aika paljon keskusteltu kyllä ja tänäänkin oikeastaan keskusteltiin pääsääntöisesti siitä tuossa ennen peliä ja vielä taulullakin. Että se on edelleenkin urheilussa kuitenkin se iso juttu on tämä valmistautuminen ja voittosyppien jälkeen valmistautua niin oikein pelaamaan henkisesti. Ja sitten oltiin totakin pelillisesti tehty aika hyvin kotiläksyt tiettyjä pelaajia vastaan ja sitten vielä muutettiin toiselle jaksolle tätä Peltolangasta vastaan ja siihen vaan tyytyväinen, että saatiin hänet toisella jaksolla sitten kiinni ja saatiin vähän yrittää jo semmosia, mitkä ei kentällä ehkä ole. Ja alussa oltiin kyllä kusessa, se on ihan tosiasia. Leena Ojasen erittäin nopeatempoinen lukkarointi oli viedä meiltä niin kuin sen ekan jakson fokuksen pois ja se eka vuoropaihan me oltiin ihan niin kuin semmoista, pyörittiin kuin se siellä joskus jossain välissä, että oltiin niin kuin koko ajan semmoisessa kovassa vauhissa jouduttiin menemään ja sitten piti niin kuin nollata tavallaan sen ekan vuoron jälkeen, että pitää pystyä niin kuin reagoimaan nopeammin ja järkevämmin niihin asioihin. Että Leena vei meitä se ekan vuoro sillä vähällä heittelyllä ja nopealla tempolla, mutta sitten kun se opittiin siinä, sitten me pelattiin kyllä sen jälkeen ihan hyvää sisäpeliä ja pysyttiin niin rauhassa tekemään tilanteita. Ja sitten kun ulkopeli on tällä hetkellä hyvässä kuosissa, että meillä niin on paitsi paikat on kunnossa, paitsi räpylä kestää, niin sitten siellä vielä niin kuin tällä hetkellä osataan pelatakin sitä peliä. Ja siihen mä oon niin erityisen tyytyväinen, että kun tämä on kuitenkin peli tämä pesis, että se ei niin kuin riitä, että sulla on rastit paikallaan tai sitten että räpylä kestää. Sun pitää vielä sitten pelata sitä peliä ja sitä meillä tällä hetkellä tapahtuu ihan kiitettävällä tasolla tuolla. Itse se on luonnollista, että pelin lopussa vähän jänne meinaa katketa ja tulee vähän pari kärpästä ja tulee vähän huolimattomuuksia ja tuossa ja ajatus rupeaa karkailemaan, että sä teet tämmöisen hulmuspuolon tuohon, mutta on äärimmäisen tyytyväinen joukkueen esityksestä ja iloinen siitä, että voitettiin kuitenkin yksi meidän sarjan näyttävästi näitä meidän päävastustajia. Hyviä suorituksia paljon ja kapteeni näytti tänään esimerkkiä. Sitähän varten ehkä kapteelta vissiin valita, että näyttää esimerkkiä silloin tällä jos joukkue on vähän nihkeämpää. Siinä oli just se, joka näytti sitä esimerkkiä siinä. Kun oli se eka vuoro pelattu nihkeästi, avasi pelin hyvällä pussin pohjalla ja oli tarkoitettu, että lyyvään ristivitoseen bussin pois, sitten kun nämä käänsivät, niin mä huusin vaan sinne, että kato käänsivät. Ja sitten se osas hahmottaa sen, että se bussin pohja lyyvää sitten toiselle puolelle. No. Se oli pelaajalta hyvä hahmotus. Toki oltiin käyty kyllä läpi heidän kaikki neljä eri vaihtoehtoa, millä he kolmostilannetta pelaavat. Oltiin käyty ne aika tarkkaan läpi eilisessä harjoituksessa. Okei, ja lehdistöltä sitten kysymykset. Ramo oikeastaan on vuoteen nähty niin hyvää ulkopelijoukkoa, mutta nyt on hyvä sisäpelijoukko, jotka on hyvää. Mitä sä siitä sanoit? No, kuulostaa tietenkin hyvältä, jos näin on, mutta on meillä aineksia tuossa sisäpelissä. Sisäpeli vaatii niin kuin jalkoja mun mielestä tällä hetkellä niin kuin ennen kaikkea naispesissä ja kaikissa pesissarjoissa. Se vaatii jalkoja, että sä pystyt pelaamaan sisäpeliä. Tässä joukkueessa alkaa olla niitä jalkoja riittävästi, vaikka siinä on siltä puolelta jotain pelaajaa menetettykin tässä loukkaantumisten takia, mutta se mahdollistaa niin kuin pelaamisen monipuolisesti ja tällä hetkellä me on niin kuin löydetty se pelaamisen semmoinen oikeanlainen rytmi ja oikeanlainen monipuolisuus. Se niin kuin ja sitten kun pelaajilla on itseluottamus noussut tuohon maailmanmarkkinoiden tekemiseen, niin se niin kuin totta kai antaa lisää voimaa siihen pelaamiseen. Mitä se selittää tämän nousun tähän? Monta hyvää pelin putkeja kuitenkin. Mitä se on taustalla? No kyllä se itseluottamus on yksi asia, ensimmäinen asia varmasti, että se Porin voitto, ei sitä nyt pois sovi kiistää. Että kyllä se Porin voitto oli meille kuitenkin semmoinen, niin kuin, että nämä rupesivat itsekin nämä
nyt pelaajat uskoisivat, että me voidaan tällä kaudella niin ihan oikeasti tässä voittaa pelejä ja niin vaan olla osallistumassa tähän sarjaan. Se itseluottamus on kuitenkin tässä meidän pallopelissä aika merkittävä juttu. Että, tasaisia joukkueita, niin se joka enemmän uskoo itse, se kyllä sitten loppuun sitten tiukkoja vääntöjä saa pitkän sarjan aikana voittaa. Ja kyllä joukkueessa on hyvä fiilis. Totta kai voitot luokkii sitä hyvää fiilistä, mutta joukkueessa on niin oikeanlainen meininki. Ja sitten toisaalta siellä on ihan hyvä kilpailutilanne, vaikka nyt tällä samalla koko ajan tässä pelattu aika pitkään ja samat pelattu 90, niin kyllä jokainen tietää se, että siellä pitää tapella pelipaikasta. Ja tietävät myöskin sen, että se tulee se pelipaikka ihan täysin peliasioiden mukaan, että se ei tule millään säälillä eikä muulla. Ja tietävät myöskin sen, että meidän Lehtinen kärkkyy takana esimerkiksi tuossa pelipaikkaa. Eikö sinulla alalla kuin alalla, että kilpailu tilisi? Sä sanoit, että meidän voi pelata ennen juhannusta, niin voiko se kaatu sunnuntai? No se on ehkä mahdollisuuksia löysä. Tuossa täytyy vähän kysellä parin pelaajan jalkojen tilannetta, mikä niiden tilanne on. Että se on mahdollista, mutta kyllä lähtökohta on se, että perjantaina varmaan yritettäisiin jatkaa samoilla pelaajilla, että meidän saisi pelattua lauantaina Laitilan riveissä kuitenkin kotiottelu. Mutta sitten sunnuntai voisi olla jopa mahdollisuuksia rajoissa, jos tuntuu siltä, koska sitten taas karenssia on sitten juhannustavun johdosta niin paljon, että sitä ei tarvitse miettiä sitä asiaa 3 päivää siitä, vaan se voi sitten huoletta tulla pelaamaan, kun hän ei kuulu siihen meidän tuplaedustuspelaajien joukkoon.